sanon, kun lähtee pyörimään. Nauhat menee. Ah, no niin, hieno homma. Tänäänhän meille kävi sellainen hieno yllätys, että tuli tämä emolevy. Sieltä jostakin. Mistähän se tuli muuten? Miten se Oulusta? Oulusta. Kyllä se Oulusta se tuli. Äijä ajaa, avaa lahjoja. Joo, tää on aina näitä kivaa alata. Nää on niinku itseasiassa joululahjapaketti. Mutta eihän tää saatana... Milläs tää on kasassa? Kohta musta on aukeaa. Elmukelmussaa. Sitten tää. Täällä näin. Kotivideon numero 1. Oho! Tää on silkissä ja samissa. Sit kannattaa käsitellä aika varovasti. Että... Käsittelen hyvin varovasti. Kyllä. Juuri. Joo. Katsotaanpas, tää on muuten... Mitä katsotaan? Huomenna voi mennä huomenna. Miks kai täällä on täällä kaapeli? Siellä on kiintolyvyn kaapeli, asemakaapeli. Sataväylän kaapeleita noin. Aha! Okei. Ne on sataväylän kaapelit. Noin, tyhjä. Mitä sitten siellä on varmaan ajuri levy mukana. Avataan sitten toimivia tulikseen nää lähetysdiskit. Mainostetaan firmaa vähän. Itellä ekonomi pakasti tonnissa. Halapaku saippua. Niin on verotus summa. Niin on sitten. Siinä on meidän uusi kilkuti. Uusi emolevy kyseisen tietokoneen. Tämä on vaan B-musteena. Katsotaanpas tosiaan tätä hommaa. Joo, tossa on noin liittimet, kyllä. Joo. Tässä on joku rossun paikalla, missä joku tällainen... Siinä on sellainen suoja, ettei niitä pääse niitä piikkejä törkkimään sieltä. Niin, no tässä on piikit. Joo. Joo, siinä vanhassa taas oli... Toisinpäin. Rossussa piikit, joo. Just joo. Tässä on nyt toisinpäin. Mitähän tää sitten... Onko tässä se batterikin? Täällä on batterikin mukana. On. Kyllä. Näköjään. On niissä, mutta kaikissa. Se tulee. Tulee. Aika halpaa loppujen lopuksi mun mielestä, kun ajattelee, että minkälaisia osia on, että se kiinalaiset pienet kätöset siellä jossain tekee näitä saatana. Niin on minunkin mielestä niin. Ei ole paha hinta. Kolovaavat ja sinä on. No, siinä on kuitenkin... Tietokone näitä tekee, mutta onhan tässä kaiken maailman näitä... Siinä on kuitenkin emolevyssä niin integroitunut näytönohjaaja ja ääniä. Niin. Mikä on monelle aika tärkeä, ainakin tuo näytönohjaaja. Niin. Joo, ei mitään, tuossa on noin. Halpa. Halpa ja hyvä. Me asentaa sitten tän yllä tänne. Halpa ja hyvä. Kun me saamme... Ei tarvita mitään muuta kuin se prossun siili vaan siihen. Prossun siili ja tuuletti. Niin. Joo. Sen siihen tarvitaan. Sitten me laitamme tämän... Sitten laitetaan nippuun. Onneksi tämä sitten tämä minun vanha Siemensin sotaratsu. Pääsee taas uusille metsästysretkille. Ihmeellinen peltiletti. Se on se taakki. Aha. Kun se on erilainen. Tää oma, koneen oma, täällä päässä. Tää lähtee tökkäämään irti. Okei. Se tulee sen tilalle se pelti. Just joo. Se tulee sinne. No hyvä, että tiedät. Hyvä, että tiedät. Se kuuluu sinne. Hyvä, että tietää, kun toi joka. Toinen vaan, vittu. Sehän on koko ajan toimivasta tietokoneita, mutta mua kiinnostaa nähdä. Mutta tässä on ainakin selkeästi sellainen hiiren. Siinä on ihan normaalit PS2 liitännät. Niin. Nyt toi
vanha Iiri, mikä oli tuolla liikuska päällä. Joo, USB. Niin, USB. Joo. Tällaista, ei USB. Mitään. No niin. No. Tällaista tänään. Tänään saatiin tällainen lahja. Niin on juu. Tähän kohta mun istutetaan kukkasivuleina. Niin joo joo, se tulee jatkumaan vielä tää päivä tässä. Niin on, niin on. Ja hiljujuonilla. Joo, totta kai. No niin, näihin hyviä tunnelmia. Joo, kuvien tunnelmia. Joo, okei. Okay. Morjens.